Ancona on Adriameren rannalla. Tää on duunarikaupunki, jonne ei turistit juuri eksy. Ja kun mä tulin, niin taksikuski kertoi, että kun heidän perhe oli muuttanut Englannista takaisin Anconaan, heidän 17-vuotias poikansa oli verisesti vittuuntunut ratkaisuun. Kukaan ei biletä tässä kaupungissa. Täällä käydään töissä toimistossa tai tehtaalla tai aluksilla ja siinä se. No eihän sen tietysti ihan noin mustavalkoista oo toi äsken nähty kahvila Zucchero a Velo. Niin oli loistava, tosi kiva poikkeus. Mut joo, pieni kaupunki, helppo liikkua. Ei oo isoja ruuhkia tai kaistaslaalomia, niin kuin vaikka Bolognassa. Ja mullakin oli alun perin työhön liittyvät syyt tulla tänne, mutta käytännössä tästä tuli pitkä viikonloppu. Tässä videossa pari ajatusta siitä, että jos tänne tuut, niin missä kannattaa ajaa, ellei sitten lähde vuokraa vaikka autoa ja lähde kokonaan Apenninien vuoristoon, kuten mulla oli kohteena siinä Gran Fondo dei Sibillinissä, jonka videolinkin mä laitan nyt tuohon yläkulmaan. Anconasta kannattaa suunnata rannikkoa pitkin kohti etelää Numanan ja Porto Recanatin rantakyliä. Tämä rantapätkä Anconasta etelään, se on tosi suosittua. Siellä on sekä kivoja hiekkarantoja, joille paikalliset menee autoilla, että hyvä kumpuileva tie pyöräilijöille. Heti tähän alkuun on napakka mäki kaupungista ulos. Onneksi tässä mulla oli vasta aamu ja alle 30 astetta hellettä, näin kuin heinäkuussa oli. Kaupunki päättyy, pikkukaupunki, niin aika nopsaan pääsee ulos, sinne se jäi, heippa. Ja sitten mä tein parin sadan metrin mutkan tässä näin yhden ankkonalaisen vaatekauppiaan suosituksesta. Se kehoi, että hei, tässä on upea näköalapaikka, ja niin kuin olikin, tosi nätti mesta. Tämä rantapätkä, niin se ei nyt ole ihan vaan niin kuin hiekkarannan vieressä. Kivasti tämä nousee välillä vähän ylös, siinä on metsäistä tämmöistä tosi vaihtelevaa, hyvää pyöräilytietä. Et suosittelen, ja paljon siellä oli monenlaista harrastajaa tässä ajamassa. Tämä oli siis Monte Conero, tämä alue, missä ollaan, ja muutama tämmöinen vähän niin kuin pittoreski turistikylä tässä. Ja niiden jälkeen tulee vielä hiukan hiekkarantaa tai useampiakin rantoja, joiden jälkeen sitten suunnistetaan tonne sisämaahan. Joo, tässä on ensimmäinen pitkä mäki ja toinen, jos ajatellaan sitten Anconasta ulos lähtemistä, mutta siis ensimmäinen sitten varsinainen reissumäki on tonne Loreton kylään tai kaupunkiin. Kivan näköinen mesta ja sellaista niin kuin tosi paavillista, historiallista aluetta. Et ennen yhtenäistä Italiaa paavi piti hallussaan muun muassa tänne Markkeen asti isoja alueita. Nythän sillä on vaan Vatikaani. Ja täältä mulla oli kohteena Castelfidardo-niminen paikka, johon just tässä tullaan. Ja siellä käytiin yksi keskeinen Italian yhdistymisen taistelu, niin siitä ajattelin, että on kehuttu kivan näköiseksi paikaksi ja siellä oli sitten muistomerkki. Pysähdyin, siinä on hyvä Tiffanin tämmönen, ei tää on rantakahvila, koska siinä ei ole rantaa, mutta samanlainen fiilis siinä on, koska siinä oli jyrkkä pudotus sitten tonne alaspäin. Ja siihen pienelle freesitauolle alkoi olla jo pitkälti yli 30 astetta hellettä ja tulin kurkkaamaan tämän muistomerkin ja siitä sitten ajattelin lähteä takaisinpäin. Mulla ei oikein ollut täysin suunnitelma, että mitä nyt sitten tästä. Ajattelin, että okei, vähän niin kuin pohjoiseen ja jollakin lailla takaisin. Toi ranta ja Castelfidardo oli oikeastaan ne, mitä mä niin kuin suosittelisin ja mitä mulla itselläni oli mielessä. Varsinkin kun tässä oli sitten yli 35, ymmärtääkseni kai 38 astetta oli hellettä, niin mulla alkoi olla kyllä semmoinen paistuva olo. Ja sitten vähän lyhensinkin olin ajatellut, että jos kiertelen vähän toista sataa kilometriä, mutta jonkun 80-lenkin nyt lopulta tein tässä näin.
kun tullaan Ankkonan takaisinpäin, niin siinä on sitten lännestä on kyllä muutamia aika tylsiä teitä, että kannattaa niin kuin miettiä sitten, katsoa vähän, että ehkä Castelfidardosta olisi ollut paras sitten samaa reittiä rantaa pitkin tulla takaisin. Mutta hotelliin päästiin.